Nyt täytyy lopettaa kulta. Joo, hei hei, pusi pusi. Terve. Hei. Te tulitte taloa katsomaan. Joo, niin oli tarkoitus. Juu, käykää peremmällä. Kenkiä pitää ottaa pois. Jaa, että omaa koti pitäisi saada. Joo, me ollaan Suvin kanssa nyt asuttu 5 vuotta vuokralla ja mietittiin, että olisi ehkä järkevämpi maksaa jostain sellaisesta, mistä on sitten myöhemminkin hyötyä. Aivan. Ensimmäinen iso laina. Se kummasti piristää parisuudetta. Siinä sitten korkojen kanssa painiessa niin unohtaa ne ylä- ja alamäet, mitä siellä alttarilla tuli luvattua. Me ei olla naimisissa vielä. Aha, okei. Eikä kannata semmoisen instituution lähteäkään mukaan. Se kannattaa vaan pysyä parisuhteessa, niin on helpompi erota, kun huomaa, ettei se arki olekaan valssia ja juustokakkua. Niin no, onhan mä sitä tietysti mietitty, mutta ei pidetä kiirettä. Joo, kiirettä ei kannata pitää, ettei käy niin kuin minulla, joka firma juhlissa aikamoisessa mäiskeessä, niin pelasin vähän venäläistä rulettia ja ammuin levät katiskaan. Nyt sitä on sitten sitä jälkipyykkiä pesty 20 vuotta. Että kiirettä ei kannata pitää. Kiireellä ei tule kuin paskaa ja paskaa ei huuhtomalla parane. Ei, mutta ootteko te... Ei, Suvi, ei. Ei, ihana monsuunit ja sen takia vähän tulee. Niin, ainahan niitä selityksiä löytyy. Juu. No niin, tässä on olohuone, missä on kaikki tarvittavat virikkeet kutemista varten. On avotakka, jonka liekkeen loisteessa voi sitten lyödä pökköä pesään ja katsella sinkkulaivaa ja muistella niitä villejä vuosia, kun sai olla vielä villi ja vapaa ja kerätä matkamuistoja nahkatulppaanin varteen seisovan pöydän antimista nauttien. Ja tässä meillä on sitten näyte, että itse asiassa tämmöinen oikein iso maisemaikkuna, jossa naapurin epäilyttävä poplari setä voi sitten käydä aamulla kurkkimassa, kun ruusuja kastellaan ja aamulla sitten ihmetellään, että miten se lokki on taas päässyt tuon ikkunan päästä. Meistä ei ole kyllä kumpikaan mikään kukkien hoitaja. Joo, en minä ainakaan. Niin ja sitä sanotaan, että se omaa puutarhaa viimeiseksi pidetään siistiä. Ja täällä on sitten keittiö, tässä on oikein tukeva työtaso, sen päällä voi sitten nuijia lihaa ja pyöritellä pullia. No meistä ei oikein kumpikaan ole tämmöisiä kokki-ihmisiä, eikä oikein kyllä olisi aikaakaan. Yleensä sitä tulee tilattua vaan suoraan kotiin. Sitä yleensä haluaa vaan äkkiä jotain suuhunsa pantavaa. Sellaisia fantasioita. Kuulkaa, tänne me ei haluta tommosia seksipetoja. Tämä on lapsiperhealuetta. Niin, että me ei haluta mitään sitikaneja tänne nussimaan ja lapsia hankkimaan, kuka menette etsimään sitä pomppulinjaa jostain muualta. Tämä ei ole mikään puuhama. Hyvästi! Ei suuttua, Parvi, ihan vitsi. Helpotti kyllä. Käviks täällä ketään? Ei, vaimon kanssa syntyyti. Okei. Kyllä me tää otetaan. Hienoa. Bye.